No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijan kanavalle. Mulla on vieraana Olli Sipilä, Gaskridin toimitusjohtaja. Morista. Tervetuloa. Ja tämä on tehty kaupallisyhteistyössä Gaskridin kanssa. Ähm, me ollaan ainakin oltu pöyryllä samoihin aikoihin, tai Afryhän se nykyään ruotsalaiset pirulaiset osti sen, mutta äh, mitäs muuta sun uraan kuuluu? Joo, mä oon tuota niin, ennen Gaskridia parisenkymmentä vuotta vietin tuolla kansainvälisessä energiapääoma-intensiivisen teollisuuden konsultoinnissa ja yritysjärjestelyssä ja strategioissa. Ja sille uralle lähdin tuolta Vaasasta jälkeen APPn kautta. Eli tämmöinen teollinen tausta itsellä on, on kunnes sitten 2019 kesällä tulin sitten perustaa Kääskärkiä. Niin, tämä on itse asiassa uusi firma, eli, eli tavallaan onko sitä haettu inspiraatiota Fingridistä, josta lähes kaikille suomalaisille on niin kuin hyvä, hyvä fiilis siitä. Joo, osi, osittain. eli, eli tosiaan 2020 alussa niin Suomesta avautui tämä Baltic Connector putki tuonne Viroon, mikä on nyt ollut kuulussa, niin ää, silloin Suomen piti erottaa kaasun myynti ja kaasun siirtoa, niin silloin kasum jakautui sitten käskärdiksi ja kasum jatkoi sitten niitä myyntitoimintoja. Joo, eikö se ole vähän onnekasta, koska sitten vähän myöhemmin tuli tuo tota velivenäläisen tota kaasudraama ja tavallaan Fortum Uniper, niin tota, vähän pienemmässä mittakaavassa. Siellä on niinku tämmöinen aika puhdas ää, jakelu, jakelutehtävä, että siihen liittyy politiikkaa mitenkään. Joo, tämä on vähän puhtaasti tähän siirtoon, niin kuin Finkrid sanoit tuossa, niin käskit tekee tässä kaasupuolella. Ja, ja silloin kun se onneksi 2020 Baltic Connector avautui, että saatiin tämä toinen, toinen tuota, niin, niin, suunta tuonne Viron, niin ja siitä kautta etelään, niin, niin saatiin toinen hankintalähde ja, ja tota, sitten se tulikin tuossa viime vuonna 2002 niin aika tarpeelliseksi, kun sitten tämä Venäjän sota siellä Ukrainassa käynnistyi ja, ja tota, kaasu tulo sitten Suomeen lakkas sieltä Venäjältä. Joo, mulla on siis tuosta oli pikkasen negatiivinen kuva sähköverkosta, mutta sitten mulla oli Karunan toimari, joka aina välillä säädittää, että siinä on niin paljon niin väärinymmärryksiä siinä, niin tota, hyvihän niin puolusti se ja itse selvensi sitä, että tämähän on niin ihan mielettömän tärkeä infrastruktuurin osa ja kun tulee sähköistykset ja kaksisuuntaisuutta siihen, niin vähän samalla tavalla mulla oli tuosta vihreästä vedystä vähän semmoinen niin yleensäkin uusiutuvasta muutama vuosi sitten niin semmoinen fiilis, että se on niin vähän turhaa ja sitten taas toi venäläisten tota, keskinäisen katkeamisen myötä, mä ajattelin, että se on vähän niin kuin turhaakin, että se on aika pieni osa meidän tätä infrastruktuuria, mutta tämä on niin kuin muuttumassa. Eikö näin ole, että eikä se teollinen ja loppukäytekäyttö ei ole kovin iso, mutta sitten tämän vihreän veden myötä siitä saattaa tulla tosi massiivinen? Joo, se on ihan ja Muuta oli tosi hyvä jakso sen tota, niin kuin, tota Karunen Jyrkiä kanssa kävitte keskustelun siinä erinomaisesti tämä sähkö jakeluverkko ja sähköjärjestelmä nousi, se on se Suomen erottava tekijä, että Suomessa on parisenkymmentä vuotta rakennettu maailman, voisi sanoa parasta sähköjärjestelmää, että ne voi liittyä uusi sähkön tuotanto, joka parantaa sitä tulevaisuuden kilpailuetuja, niin, niin se kävi kyllä hyvin siinä, siinä tota, niin, ää, jaksossa esille. Kaasu nykyään on ollut Suomessa vähän pienempi ää, kokonaisuutena, mutta iso potentiaali kasvaa. Joo, onko tässä samanlainen? Hän käytti mun mielestä, että, kan siis kuunnella, siis jengillä on tosi negatiivinen, ihan turha käsitys mun mielestä näistä niin siirtoverkoista sähkön puolella. Niin, tota, äh, hän käytti semmoista maan, että, että tieverkostoa, että Fingriiden on se että tavallaan moottoritiet, ja sitten tulee paikalliset moottoritiet ja, ja, sitten kyläpolut sinne niin kuin, tätä, jakelun toispäin. Onko teillä samantyyppistä niin kuin tieanalogiaa tässä? Joo, se on hirveän sama, sama myös, moottoritievertausta mm -hmm. itsekin käyttänyt niin kuin tästä Gaskedin roolista kaasuverkostossa. Ja, Ehkä jos sitten hakee sitä, että mikä siinä on se ero, ero tota niin, niin varsinaiseen moottoritie ja tähän liikennemaailmaan tässä analogiassa, niin, niin toki Casgrid, niin kuin Fingridkin, niin tekee kaasussa tämän sekä sen infrastruktuurin eli sen fyysisen tien. Sen lisäksi me tehdään ne pelisäännöt, ne liikennesäännöt, miten, miten tota, kunkin kuuluu toimia ja, ja kunkin kuuluu liikkua siellä. Mutta se ehkä ero liikenteeseen, mikä ja miksi tämä on aika hankalaa ja vaatii monipuolista suunnittelua ja pitkäjänteisyyttä, niin sitten kun ne erilaiset autot, onko ne rekkoja tai, tai pakettiautoja tai, tai moottoripyöriä lähtee ajaa sille moottoritielle, niin sitten ainoastaan Gaskrit tai finkrit kykenee ohjaamaan sitä tietyllä systeemeillä osana meidän kumppaneiden ja markkinamallien kautta, niin se tekee tästä semmoisen tosi mielenkiintoisen. Joo, jos tätä tota analogiaa kuitenkin venytetään, niin tota, teillä on tuolla Itä-Suomessa esimerkiksi tämmöinen Hankeprojektita voisi kutsua tietullihankkeeksi, eli tavallaan Kemiran, Kemiran niin kuin, kemiallista tuotantolaitoksista viedään sinne Ovakon teräserikoistehtaalle vetyä, niin eikö tässä tavallaan niin, vähän niin kuin yksityistie? No me, me ollaan lähdetty siitä, että, että me rakennetaan sitä moottoritieverkostoa, mutta kyllähän se moottoritie on rakennettu ensimmäisestä rampeista tai ensimmäisestä suoranpätkistä, eli, eli meillä on erilaisia hankkeita, toi mainittu. Kemera Ovako demo Imatran on, on, yksi hanke. Sitten me ollaan julkistettu tässä seudulla toinen Itä-Uudenmaan laaja hanke. Niin näistä moottoritien rampeista tai pätkistä, niin se iso kuva on kuitenkin, että rakentuu se maankattava ja tämän alueellinen niin moottoritien moottoritieverkosto, jota asiakkaiden paras liippu. Joo, ja sitten jossain muutama vuosi sitten oli kova hulapalla ja jo ennen tätä tavallaan geopoliittista tilannetta oli näitä, rakenneltiin näitä data. LNG eli liquid natural gas tai nestetettyä maakaasuterminaaleja, mutta sitten tuli tämä INKO, oliko siellä jo LNG-terminaali valmiiksi? Niin no tullut. siellä ei ollut, siellä niin. oli tehty historiassa suunnitelmia, että kannattaisiko Suomeen tehdä terminaalia ja, ja näitä asioita, mutta sitten tuli se Baltic connector -putki, joka, joka tähän Suomen markkinat yhdisti, yhdisti sinne etelään. No toki sitten kun tuossa itse asiassa 21 vuoden syksyllä, kun alkoi, hiljaisia signaaleja ää, tulla täältä, niin kuin Euroopan kaasumarkkinoilta. jotakin outoa täällä on tekeillä, ja, ja kun ne signaalit sitten voimistuvat siinä, siinä sitten loppuvuotta kohden tultaessa, niin, niin ruvettiin sitten, sitten tota yhdessä tiettyjen viranomaisten kanssa muuten miettiä, että entä jos ää, Suomeen ää, kaasuntulo katkeaa pitkäaikaisesti, ja sama tapahtuu myös Baltian, niin minkälaisia asioita tässä voisi varautumiseksi tehdä. Ja niiden prosessien kautta sitten tuli, tuli tuota niin, niin kelluva mittakaavan kylmiin olosuhteisiin sopiva terminaali oikeastaan ainoksi ää, tota niin, järkeväksi ratkaisuksi sitten, sitten, jos sille olisi tarvetta ja valitettavasti sille olikin sitten tarvetta. Joo, eli tätä oli siis suunniteltu jo, että mä jotenkin jäi semmoinen kuva, että kun tuli tämä kaasudraama, niin ostettiin se eksemplaari tota, kalliilla ja, ja jenkeiltä ja sitten roudattiin se paniikissa siihen, mutta tämä oli siis ää, huoltovarmuussuunnitteluoperaatio. No kyllä tässä niin kuin no. tota, ja, ja keskeiset toimet oli, oli, tilanteen hermolla koko ajan, että, että, että niin, niin, ää, esimerkiksi käskyt silloin helmikuun alussa jo näytti, näytti signaalit pahalta, että, että voidaan joutua tekemään päätöksiä yhteiskunnassa huoltovarmuustoimenpiteistä ja, ja lähdimme sitten valmistelemaan osaltamme, että ne tahot, jotka päättää, niin voivat tehdä niitä, niin, niin ää, sitten jos sellainen tilanne tulee, niin kuin valitettavasti tuli. Mutta tästä tulee siis tästä Inkoon pisteestä tulee siihen kautta myös Baltian huolto. Että... Joo, eli, eli tämä Inko, Inko tota, pystyy syöttämään, syöttämään tota, niin sekä Suomen verkkoon että myös sitten sinne Baltian verkkoon, mikä on myöskin hyvä, eli, eli Latviassa on tämmöinen suuri maanalainen kaasuvarasto, mitä Suomessa ei ole, niin, niin monet asiakkaat ovat, olivat suunnitelleet, että kesäisin kun kaasu on halvempaa, niin sitä tallennetaan sinne ja, ja talvella sitä käytetään sieltä sitten paremman kilpailun kautta. Ja no, nyt tuli tämä valitettava Vaurio tässä, niin, niin tänä vuonna se ei ehkä mene niin, mutta tavoite on korjata se mahdollisimman nopeasti, että asiakkaat pääsee sitten tästä markkinarakenteesta hyötymään. Niitä oli tämä tota, hassusti nimetty kiinalais-venäläinen laiva, joka ankurirahausoperaatio. että Se meni just nimenä. Niin mä, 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 ajattelin, että sekin on, niinku, oli, tuulit että se on niinku sähkökaapeli se mutta se oli kaasu. No se oli valitettavasti meidän kaasu, kaasuputki, mutta, mutta tuota, niin siitäkin saatiin. Kiitos sen terminaalin, niin Suomen tilanne stabiloitua siinä ihan akutissa tilanteessa ja meillä on erilaisia yhteistyökuvioita ollut, ollut tämmöisen riskin varautumiseksi, niin niitä ollaan nyt sitten suunnittelemassa ja toimeenpanemassa sitten, sitten putken korjaamiseksi mahdollisimman nopeasti. se kuin New, Polar Bear tai joku tämmöinen? Taisi olla aluksen nimi. Joo, okay. joo. mutta tätä vakavia asioita tähän nämä on, mutta sitten toi oli mielenkiintoinen tuo varastointikulma, niin tätä, nyt kun mä siis tuota, ää, tämä kaksisuuntainen sähköverkko, jossa on sitten näitä aurinko- ja tuuliprojekteja, niin näyttäisi siis aurinkovoima vähän voittavan tuulen, mutta siis molemmat on semmoisia vähän tuota, kausiluonteisia, että siitä tulee paljon tehoa välillä ja sitten välillä ei ollenkaan, niin, siihen luontaisesti tarvitaan jonkinlaista akkukapasiteettia. Ja sitten siellä yksi vaihtoehto, tämmöinen ihan niin klassinen elektrolyysi, että tehänpä sähköistä tätä, niin vetyä. Juurikin näin, että, että, tota, jos me puhutaan tästä, tästä niin puhtaasta siirtymästä, niin, niin, se on monellakin tavalla tarpeellinen, että, että, tota, maailma säilyy asuttavana ja, ja tota, se on toisaalta Suomelle niin kuin iso liiketoimintamahdollisuus, kerrankin meillä on hyvät olosuhteet ja, ja sen, tämä puhdas sähkön tuotanto, onko se tuuli, mitä Suomessa maa tuulivoimaa saa tosi kilpailukykyisesti, tai sitten ää, aurinkokin. Ne on hyviä jaksoja, mitä tässä, tässä tota niin, kuuntelin kanssa tänne tullessa, näitä, mitä oli, oli korkea siinä, siinä kertomassa näitä, niin sieltä, sieltä tulee tarkemmin, tarkemmin, että mistä syistä, mutta, mutta se potentiaali Suomessa on, on Eriomainen. Joo, mutta siitä jää semmoinen kuva, että tota, ensisijainen joku ihan vaikka litiumakku, joniakku, jätti kokone. Tesla Teslakin tekee niitä, mutta mulla oli siitäkin jakso, että se on niin ihan jäätävän iso se powerback, toiminta, mitä ne tulee tekemään. Mutta sitten vasta toissijainen ne olisi sitten, että vedetään se tota, ää, vetyyn ja sitten tavallaan se vetypatteri, tuossa oli ihan hyvä toisuun kallio luola, että voitaisiin sen vaan tunkea johonkin niin tilaan. Mutta mut, tavallaan siinä, oli tässä sitten yksi mun vieras oli Karo Hämäläinen, jolla sitten oli Nalle vieraana. Sitten Nalle lähti ränttää, että tämä on itse asiassa aika bullshitti, että ei tämä elektrolyysi toimi ollenkaan. parempi tehdä niistä hiilivedyistä muovinkorvikkeita. Ja tietysti hän pelasi sitä upeamman pussiin sitä tarinaansa vähän, mutta mitä sä sanot tuosta, kuuliko Nallen räntin tästä No mä oon kuullut, joitakin, joitakin, nostoja sieltä, että, että, että mutta, mutta mistä mä lähden, lähden tähän vetytaloudessa, niin. niin. olit oikeassa sillä tavalla, että kaikki, no ensinnäkin energian säästö, energiatehokas käyttö on se ensin. Sen jälkeen kaikki kannattaa sähköstää, mikä voidaan sähköstää. Eli, eli, se on se, mihin, mihin trendiä. Aika paljon sitä pystytään. Mutta sitten on näitä osa-alueita, niin kuin raskasteollisuus, lentoliikenne, meriliikenne, Äh, ihan se tietynlainen raskaampaa jopa niin kuin Missä sitten vety tai vedyn johdannaiset? Ja tässä tulee niitä niin hiilivetyä, hiilivetyjä, että kun vetyä, vetyä, yhdistetään vaikka siihen biopohjaisen hiilidioksidin, mitä tulee sellytehtaiden ja energialaitosten piipusta, niin saadaan näitä jatkojalosteita. Niin näillä korvataan sitten, missä se sähkö ei sellaisenaan. Plus sitten tulee tuo varastointi, mitä, mitä nostit. Että, että, akut, aivan mahtava varastointi, tiettyyn tarpeeseen lyhyt aikaväli, nopea reagointi, mutta sitten kun puhutaan kausivarastoinnista, ää, ää, niin, niin sitten esimerkiksi vetykaasu maa kerrostumaan tai kallio kerrostumaan varastoituna, niin pystyy niinku kuukausia varastoimaan tehokkaasti. Et meillä oli yksi yks tutkimus, missä liittiumakun varastointikustannus oli semmoisen 100 euroa per kilowattitunti ää, tuota, niin tällä vuosikymmenellä päästään, niin sähkön varastointi vetynä kallioluolassa, niin se varastointikustannus oli 2,5 euroa per kilowattitunti, eli, eli, eli sieltä syntyy näitä sitten. Mutta mä uskon itse, että, et ne ominaisuukset on tärkeitä, että, että, niin, kyllä, kyllä, asiakkaat tietää, että minkälaisella ominaisuuksilla homma hoituu. Mutta kaksi isoa on niinku, äh, liikenne ja sitten teollisuus, just tämä Ovako osoittaa, että niinku, ja, ja, ja sitten tota, se energia on sitten se kolmas. Joo, mm. no jos Päin voi se, niin kun, jos on niin kun huonot olosuhteet, niin voi kuin niin ensiksi sähköllä tehdään vetyä ja sitten takaisin sähköäkin niin huipputarpeisiin. Jossain päin voi olla niin kun, isokin merkityksellisyys siinä. Ehkä voi Suomessakin vähässä määrin, joissa se on aina se, mitä asiakkaan tilanne näin, niin mutta mut, täällä on sitä säätövoimaa, vesivoimaa ja muuta kohtuullisesti. Mä en usko, että se energiakäyttö niin Suomen ja Pohjoismais on se pää vaan se on tuo raskas teollisuus. Tietysti voisi ajatella, että jos se menee negatiiviselle hinnalle, niin mikä tahansa käyttö on niin kuin, ää, generaattorin näkökulmasta järkevää. Joo, ja siinä tulee ehkä se, että nyt se pitää sen tuotannon ja kysynnän niin kehittyä samaan aikaan. Et, et siinä mielessä ne kommentit, että ei pelkästään niitä niin kuin sähkömarkkinahinnan kannipalloisoimiseksi sitä tuotannon lisäys, niin eihän kukaan sitä tee, eli tuotannon ja kysynnän pitää kehittyä käsikädessä. Joo, ja siis siinä Karon. Haastattelun alle kommentissa taisi olla just tää, vähän mun mielestä naivisissa sillä, että niin kun, kun tulee paljon, niin tulee paljon energiaa ja se niin kun menee negatiiviselle hinnalle. Just niin tämä välivarastointi tai akkugeneraatiohan juuri ratkaisi tuohon ongelmaan. Että se oli mun mielestä vähän niin kuin jäi ehkä kuitenkin ensimmäisen derivaatan kuitiksen alle homma siinä. Joo ja tässä ehkä se infrastruktuuri niin kuin itsessään se verkosto jo sellaisena ne putket tai sitten tuota se pääsy sinne varastoon niin luo sitä arvoa ja, ja myöskin ehkä, ehkä tiedät investointipankkiirina, että, että ja riski on aika monesti kysymysmerkki, että, että sitten jos olet tekemässä vaikka sitä viiden miljardin vihreän sen tehdasta tai parin miljardin vetyä tuottavaa tuulivoimalaitosta, niin, niin kyllä se, että jos, jos, se sun asiakas tai kumppani myöhästyy, niin on, on iso juttu, että entä jos se jos mä oon tekemässä sen tuulipuiston niin ja, ja, se asiakas, joka käyttäisi sitä vetyä, niin vaikka se suora putki, niin myöhästyy kaksi vuotta, niin mulla on, on aika isoja ongelmia siinä. Mutta jos mulla on markkina, joko sähkömarkkina tai vetymarkkina tai metanimarkkina, niin mä pystyn sitten löytämään löytää, löytää joku uusia asiakkaita tai, tai ostaa sen, jos multa puuttuu. Eli kyllä se niinku vastapuoliriskihallinta ja, ja aikataulun on aika iso osa tätä markkinaa. Niin, että tietyllä tavalla, kun on spesifinen käyttö vaikka ja luotettava kumppani, niin Kemira ja ovako, niin ne voi tietyllä tavalla niin yksityistiellä vetää sen vedyn, mutta niin pääsääntöisesti olisi parempi, että se on kyllä ne tähtiverkko, jossa tavallaan tulee monesta lähteestä ja monesta käyttöön menee se vetys. Silloin riskit on pienimmät, silloin on helpoin tehdä niitä investointeja, sun rahoituskustannus ja muut riskienhallinnan kustannukset ovat pienempiä, silloin se koko, koko yhteiskunnan kilpailukyky ja resilienssi on parempi, niin, niin kyllä noita kannattaa vaalia. Joo, sitten tota, tätä tievertausta, niin siis kuitenkin nämä on eri kaasuja, eli ää maakaasuun kai metaania, mutta siis vety ei ole maakaasu eli metaania, ja, ja, eli tavallaan tarvitseeko nämä niinku eri putkiston vai puhdistuuko jotenkin nopeasti, että sä voit vetää eri aineita jollain eri, eri tuota, aikoina vai miten se menee? No isossa kuvassa tarvitsee eri putkiston, eli, eli totta kai sä voit niin sanotusti blendata, sekoittaa sinne metaanin joukkoon vetyä, mutta se vety on sen verran arvokasta, että sitä todennäköisesti ei ei kannata siitä kautta ainakaan niinku pitkään tehdä, eli me kyllä uskotaan, että, että, Euroopassa 20-50 vuoden tasolla on, on, puhdas sähköjärjestelmä, puhdas vetyjärjestelmä ja mahdollisimman puhdas metaanijärjestelmä. Eli biokaasu, synteettistä metaani ja sitten sitä maakaasua hiilidioksidin talteen otolla tai ilman, niin tästä se kilpailukykyinen ja, ja toimiva järjestelmä syntyy. Joo, mä tein tosiaan Teslasta jakson, niin siinä kun tosiaan niillä on se Gigafactory-homma, niin tota, joka tietyllä tavalla kilpailee tuon Wärtsilän niin kun tota, energiaratkaisujen kanssa, mutta siinä yhteydessä tuli vähän juteltu yhden Wärtsilän friendin kanssa, niin tota, tuollahan ne tekee niitä dieselkoneiden konversioita sekä voimaloihin että laivoihin, ja, ja tavallaan mainitsit nämä liikenne, niin, eikö tämä blendaus on siellä juttu, että se laitetaan laivan, laivan tankkiin niin kuin blendia, blendistä? Joo, varmasti niin kuin nämä niin kuin isot moottorit, mm. niin, niin teknologia ja palvelufirmat, niin kuin tuossa mainittu Wärtsilä, niin varmasti jokainen kehittää se, että pystyy joko puhtaalla vedyllä tai jollain erilaisella blendillä toimivaan, onko se sitten metania ja vetyä vai? vetyä ja ammoniakkia tai metanolia, mitkä ikinä on ne, on ne ratkaisut, niin, niin se joustavuus on se päivän sana, varastointi ja joustavuus. Sen takia kun sanoit, niin aurinko ja tuuli, ne on tosi halpaa ja, ja puhdasta, mutta siinä on se ongelma, että, että ne niin kuin, ei käyttänyt niin kuin me sanomme, vaan niin, kuin, niin kuin, äh, tota ympäristö sanoo ja, ja sitten tarvitaan uusia ratkaisuja sen haasteen löytämisessä. Mutta sitten Wärtsilän moottorit, akut, monet muut joustot, niin, niin kyllä sen pystyy tota ne ratkaisemaan. Joo, eli tämmöisen diiseltalouden voi osittain korvata sitten tämmöisellä niin metaani-vetytaloudella myös. Kyllä se iso osa siitä tulee sen takia, että on niin iso juttu, että jos miettii, että mihin nyt käytetään fossiilisia polttoaineita, öljypohjaisia, hiilipohjaisia ja, ja maakaasupohjaisia, niin jos ne vaan pitää korvata kilpailukykyisesti ja luotettavasti, niin kyllä se niin kuin vety, vety sen sähkön jälkeen niin kuin johdannaisena tulee ja sitten se vedyjohdannaiset, eli nämä. Ja siinä, siinä, se Suomen, Suomen, meillä on halpa ja kilpailukykyinen sähkö. Meillä on superhyvä järjestelmä saatu tänne, plus meillä on sitä tota niin, niin, biopohjaista hiilidioksidia, mitä sinne vety yhdistämällä, niin, niin, niin tota, meillä on aika, aika monta niin kuin kilpailukykytekijää täällä. Joo, mä itse asuin tuolla Lontoossa pitkään, niin siellä oli joka kodissa oli kaasuhella, niin tota, sitten ensin muutettiin tuonne Katajanokalle, niin tota, Luotsikadulle, niin siellä sitten sattumalta oli kaasuhella, mikä oli niinku ihan hauska, kuoli oli englannista tottunut siihen, mutta sehän on aika harvinaista, että o, siis Britanniassa on tämän vuoksi niinku todella laaja niinku, kaasuverkosto, mutta onko Suomessa sit, ei ole niinku noista syistä, siis onko tää meillä sitä niinku luurankoa tai tota moottoritiestöjä niinku paljonkaan no, no, meillä, meillä se moottoritien jälkeistä, niin kun jos puhutaan metanjärjestelmästä mm. niin meillä sitä moottoritietä on se 1300 kilometriä, ja sen jälkeen on jonkin verran niitä, niitä pienempiä teitä ihan sinne hellakäyttäjille, mutta se on paljon pienempi osuus kuin esimerkiksi Keski-Euroopassa paljon lämmitystä on, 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 maakaasun perässä. Se onneksi sitten tekee Suomelle tämä, että energiakriisi, kun on nostanut hintoja, niin, niin sitten onneksi Suomessa on kun muita on ratkaisuja, niin ollaan siitäkin selvitty kohtuu hyvin isossa kuvassa ja, ja täällä ne muutostarpeet on pienemmät. Joo, jäädäkaan. ikinä ei ollut räjähdellyt ne mun tota, liedet missään, mutta nyt kun täällä sun tiedotteet paikalla, niin tätä voidaan olla tätä Hinderburg-kuvaa. Onko se sitten jotenkin niin aggressiivisempi kaasu kuin metaani? No siinä on tiettyjä ominaisuuksia, että se on erilainen, mutta, mutta vetyä on teollisuudessa käytetty jo 100-150 vuotta turvallisesti. Maailmassa on 5000 kilometriä jo tämmöisiä moottoriteitä vedylle putkisiirtokykyä, niin, niin sinänsä ne on niinku nämä turvallisuusasiat. Mutta sen takia Gaskritkin näitä kokonaisuuksia rakentaa, kun meillä on pitkä historia kaasuturvallisuudesta ja me uskotaan, että silloin on arvo yhteiskunnalle, että nämä kaikki, kaikki, mallit, mitä tuodaan sieltä metaanipuolelta, huomioiden ne tietyt, tietyt erot, niitä oli yllättävän vähän, mitä, mitä tässä ollaan selvitelty, niin, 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 niin me uskotaan, että me, me, ollaan aika hyvässä asemassa niin kuin kehittämään sitä vetyinfraakin. Joo, ja te kotimaisessa omistuksessa, niin, mutta sitten teillä on myös viranomaisvalvonta, eli tukes, ja onko ELY -keskukset, vai miten tämä meni soteen jälkeen tämä viranomaismaailma? Joo, tukes, tukes katsoo sitä turvallispuolta, sitten energiavirasto katsoo sitä meidän äh, tuota, energi energiamarkkinalainsäädännön ja niitä, niitä velvollisuuksia olevaa tuottoja ja muita. Et ihan sama täällä kaasupuolella se hinnoittelu on säänneltyä kuin, kuin sähköpuolellakin ja, ja, ja hyvässä yhteistyössä viranomaisten kanssa sitten kehitetään tätä ja, ja noudatetaan niitä, niitä sääntöjä ja velvollisuuksia, mitä meille asetetaan. Onko tässä sitten joku kriittinen massa, teillä oli joku? joku video, niin siellä oli tavallaan tota paikallisten tota yritysten ja toimijoiden niin kuin porukka, joka yritti tehdä tätä kaasulaaksoa tai jotain tämmöistä näyttää. Että, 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 että niin kuin tavallaan tämä niin kriittisen massan tekijöitä, että tämä toimii? Joo, tuo, on niin, kuin niin sanotut vetylaaksot on nyt kuuma sana ja, ja tota, me nähdään, että, että, nämä paikalliset, kaikki lähtee paikallisista olosuhteista ja, siellä olevista kysyntä- ja tarjontatarpeista plus paikallisista yrityksistä ja vähän tämmöisen sneak peekinä meidän tulevaan strategiaan, niin, niin, tota, jota ei vielä julkistettu. Mutta siinä yksi on semmoinen, että me tullaan olemaan hyvin aktiivisesti yhteistyössä, eli, eli se paikalliset vahvuudet, niin, niin, me tullaan siihen kumppaniksi sitten, sitten, sen infran ja markkinan kautta, että yritetään saada niitä paikallisia bisnesmahdollisuuksia ja niitä yrityksiä. Ja nyt mä en puhu pelkästään niin kuin tuotteista ja käyttäjistä, vaan, vaan myös ne niin kuin teknologiayritykset tai palveluyritykset, niin, yritetään saada kasvamaan tämän kasvavan markkinan, markkinan kautta. Että ihan aidosti läpi Suomen tätä, että saataisiin niitä uusia, uusi tuota, työpaikkoja. Vety tuntuu, että sitä on niin alkuaineena aika monessa molekyylissä, niin onko se, niin jotain, onko se, niin se, niin kriittinen pala, pelin pala niin kuin kemiallisessa ketjussa vai? No se on ehkä se ominaisuus, että, että, että jos, jos, me halutaan olla, olla tota niin, niin hiilineutraali tai hiilineutra niin kuin yhteiskunta Suomena tai Eurooppana tai maailmana, joka on järkevää, koska, koska, ne kustannukset olla olematta sitä, sitä ja muut ongelmat, mitä siitä, siitä syntyy, niin, niin on, on, sen verran isoja, että meidän kannattaa nyt tämä, tämä tota niin, niin hiilinegatiivisuus saavuttaa jollakin aikavälillä. Ja sieltä tulee se, että no ensiksi sähköstetään ne hommat, mitkä ei hoidu sähköllä, niin mitä vaihtoehtoja meillä on? Sieltä se vety ja vetyjohdannaiset tulee, että on aika lailla ominaisuuksien kautta. Sitten ehkä semmoinen, mitä, mitä harvemmin Tuota niin, että varsinkin kun energiaa siirretään suurissa etäisyyksissä ja suuria määriä volumeja, niin silloin tämmöinen putki ja molekyyli on itse asiassa paljon tehokkaampi. Ja, ja se vie paljon vähemmän niin maakalaa. Eli, eli, jokaisella teknologialla on, näitä hyviä ominaisuuksia, ja nyt meidän tehtävä on vaan saada ne hyödykäyttöön jatkossa. Joo, ja siis tätä mulla on ollut kaikenlaisia putkifirmoja, ollut vaikka valokuituisen toimari, niin siinä mm -hmm. siirtyi vaan valoa sitten kaapelissa, ja se on tietysti kaikista helpointa, kun siitä lähtee, tota, muutama, tai lähtee vaikka niin terätavun verran <laughs> valoa siinä niinku, kvartsikiteessä, niin kvartsikiteessä, tota, mutta on niinku tosi paljon tämmöisiä niinku kaivellaan eri, eri kohdilla sun muuta, mutta tämä on aika raskasta, ja onko tämä niinku vähän oma yksinäinen putkensa, että siellä menee maaseudun läpi ja on niin kuin liput osoittaa sen vai, vai yhdistelläänkö tätä muihin, muihin tätä, näihin tätä perisuonistoihin? No kyllä, kyllä varmasti kannattaa niin kuin mahdollisimman paljon yhteistyötä tehdä niin kuin eri, eri missä sitä on mahdollista tehdä. tehdä. Toisaalta myöskin se, että ei, ei kannata, ehkä, ehkä, tässä nykyympäristössä kaikki huomaa sen, että yhden kortin varaan ei kannata, kannata sitten niin kuin asettua, niin sekin puoli sitten, että meillä on niin kuin, monia eri, eri, teknologioita, monia eri yhteyksiä, että on sitä niin kuin, että tota, jos, jos sattuu joku tota, vaurio tai joku muu, niin, niin sitten asiat hoituu, hoituu, yhteiskunnassa niin kuin on, on tarkoitettukin, niin kyllä sitä resilienssiä kyllä, kyllä rakennetaan jatkossakin. Miten toi niin kuin pakkausteknologia sisällän niin eikö se ole todella kylmää, niin tota, ja sitten nesteytetty vety on niin kuin vielä kylmempää, niin tavallaan milloin sun kannattaa pakata silloin, kun sulla on niinku laivan kokoinen pitää ahdata paljon, vai onko joku tämmöinen skaala? Että, että. No jo, no jotenkin, tota niin, eli, eli, jos on niinku muutamasta sadasta kilometristä ja, ja muutamista ja, tota, sadoista megavateista tai muut, niinku yksikkö sieltä alempaa päätä, niin silloin todennäköisesti itse sähkön siirto on varmaan se kaikkein kustannustehokkaan ja toimivin, toimivin. Sitten kun mennään moneen kikavattiin siirtotehon tarvetta ja puhutaan aina sinne kahteen, kolmeen, jopa neljäänkin tuhanteen kilometriin, niin silloin tämä vetymolekyylinä siirtäminen on, on se kilpailukykyisin yleensä. Ja sen jälkeen sitten, tota, sille, sitten ehkä, ehkä nyt näyttäisi siltä, että se niin nestemäisen vedyn kuljetus ö, ei, ei, ei ehkä voita sitä, kun, kun kuljetetaan sitten ammoniakkina Eli kun vety yhdistetään typpää tuolta ilmasta, niin saada ammoniakkia tai, ää, tai sitten metanolilla, kun sitä hiilidioksidia siihen vety yhdistetään, niin nämä on sitten niitä seuraavia kuljetusmuotoja. Mutta mm. ne menee niin kuin tankissa, että ne menee Yes, just näin. Joo, Yleensä. ei ole järkeä niin kuin jäädyttää. Joo, jo, tällä hetkellä näyttää, että se niin vedyn siirtäminen on, on, on sillä kilpailukäyrällä siellä, siellä tota pidemmällä, mutta se ei sitten aina tilanne ratkaise, että mi, mi, mikä asiakkaan tarve on. Joo, ja loppukäytteessä sulla voi olla siis vaikka nyt se jälleen kerran se ovakon prosessi, että sulla on puhdas teräs ja siellä tavallaan muutetaan se prosessi niin, että se vety itsessään niin hyödynnetään siellä. Sitten voisi olla just se nalle kritisoima tätä, ää, tavallaan niin kuin käänteinen elektrolyysi, että poltetaan vain sitä vetyä ja tehdään sitä varmaan vesihöyryönä, tämä pyyritään turbiinia vai mikä se on sitten se tavallaan se sähkön tuotanton. No siellä Kala. voi olla polttokenno tai sitten niin. tämmöinen moottori, moottori, joka, joka niin kuin kaasu, kaasua polt, polttaa ja pyörittää generaattoria tai, tai muita, muita tota, niin, jos tulee sähköä. Et, et, mutta se on, se, niin kuin sanoin, niin toi, toi, on enemmän ehkä sinne niin, kuin, niin kuin hui, äärimmäisiin huipputarpeisiin ja, ja varsinkin niin kuin niissä maissa, missä ei näitä muita ominaisuuksia tässä järjestelmä ja verkko on huono. Mutta sitten on ihan niin kuin peruskemian teollisuus, eli siinä sitten tulee puhdasta tota, ää, tota hoota sieltä ää, putkessa, ja sitä voi sitten, va vaikka nyt just ammoniakki tai muilla prosesseilla yhdistellä sitten molekyyleiksi, että se on, niin kuin, ja kun se on, aika yleinen alkuaine molekyyleissä, niin, niin, niin kaikenlaista insinöörit varmaan miettii, että mihin sitä voisi käyttää. Se on just näin, ja, ja se, on, hyvä, että nythän se, niin se tota, niin, niin, no varsinkin no H ja, ja C, eli hiili, hiili, tai, tai vety, vety otetaan niin kuin... Niin saa hiilidioksidin vielä niin sen pois ilmakehästä, niin eikö se on niin ihan win-win sitten. Se on ju, juuri näin ja, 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 tota, ja, siihenkin liittyen Suomessa on niin hyvä teknologia esimerkiksi, missä, sitä esimerkiksi, esimerkiksi, maakaasusta, ää, tota niin, fossiilista metaanista otetaan se, se vety, vety, muihin käyttöön niin se hiili kiinteästi sidotaan. Et, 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 kyllä mä uskon, että tämmöisiä erilaisia teknologioita sitten tähän niin kun, niin kun alkuperäiseen ongelmaan on se hiilidioksidin pääsy sinne, sinne ilmaan, niin siihen on hyvä, hyvä käyttää. Mm, saisiko sitä sinne nalle mieliksi nyt sieltäkin paperi- tai pakkausteollisuuteen jotenkin hyödynnetty, että onkohan siellä käyttöjä? No mitä, mitä mä näen, niin, niin, niin esimerkiksi metsäteollisuussektori kokonaisuudessa on aivan eriomaisessa asemassa. Heillä on sitä biopohjaista hiilidioksidia aika monella taholla. He voi, voi niin etsiä sille hyödyntämiskäyttöä joko, joko maailmanmarkkinoilta tai omissa prosesseissaan. Plus mä uskon, että tämmöiset niin raskaan teollisuuden yhtiöt, jotka ovat kemian tai vastaavia prosesseja oppineet, niin heillä on sitä osaamista sekä tehdä niitä isoja projekteja, että, että, että niitä markkinoita, että muuta. Että, että siinä mielessä niin, niin uskon, että esimerkiksi metsätelussektorilla on niinku hyviä mahdollisuuksia tässä. Joo, mä oon ite, tota, olin nuorena miehenä kesätöissä tuolla Äänekoskella tuolla metsä äh, boardin niinku, ja silloin siellä oli semmoista hienopaperitehtäitä pienin surkea sellu tehdä sieltä ja tota, saa ja nythän siellä on niinku, jäätävän niin isot tota, tota, musta tornit ja, ja, muuta ja hirmunen kompleksi, niin tota, luulisin, että siellä olisi niinku, tosi paljon just voisi yhdistellä noihin, noihin komplekseihin sitä. Että. Joo, ja kun suomalainen on vähän tämmöinen projekti ja vähän tekninen ja tehdas kanssa, niin tässä on kyllä, kyllä mahdollisuuksia. Niin, ja sitten se kemira tosiaan että näytti olevan, että sieltä tuli sivutuotteena, sitten tuli kun tekivät paperikemikaalia, niin tuli sitten luonnostaan vähän niin turhaa vetyä. Ja tämä tämmöisiä luulisi olevan sitten. Että. Joo, joo näitä, näitä arvoketjuja syntyy ja se on se meidän ehkä käsken, mitä me, mitä me halutaan, että niitä niin korkean jalostusasteen ketyjä syntyy tänne Suomeen. Mutta se on myöskin tärkeää, että miksi me myös tätä infrastruktuuria ja markkinaa niin kehitetään, että on se, mistä sitä vastapuoliriskiä tuossa tossa kuvasin, että et Suomekin on aika aika pieni markkina-alue. Sen takia tämmöinen varsinkin Itämeren ympäristön vetymarkkina olisi olis hyvä, hyvä. että tota, esimerkiksi tässä viime viikkoina on ollut tosi kylmiä kylmiä ja tuulettomia päiviä ja, ja sähköhinnat ovat olleet mitä on ollut, niin ainakin itse uskon, että niissä tilanteissa, jos meillä olisi vaikka se suomalainen ö, vihreän kemian tehdas tai suomalainen vihreän teräksen tehdas täällä, niin, niin niinä päivinä varsinkin niin oltaisiin sieltä vaikka sieltä Keski-Euroopan kalliovarastoista tuotu sitä vetyä, että et kyllä tämä tämmöinen likvidimarkkina niin auttaa niin kuin niitä isoja investointeja myös tänne Suomeen. Joo ja se Baltic Connector nyt sitten tuntuu toimivan, mutta jotenkin aina siis sähköpuolella epäilyttää, kun Ruotsissa ja Norjassa on ollut halpaa sähköä, niin niin kuin viivyttelee tahallaan sitä tota että ne rakentaa niitä tätä runkoverkkokytkintöjä todella hitaasti ja rauhallisesti, että saa kilpailuetua, niin onko tässä tämmöistä niin kuin ystävällismielistä tätä hintakilpailumeininkiä eri pohjoismaiden välillä, vai se ei varmaan ihan sama juttu? No, tota niin, niin jos me katsotaan tätä niin kuin vety, vetymarkkinaa ja, ja niin kuin aloitetaan sitä metaanimarkkinasta, niin meillä on esimerkiksi niin, niin kuin, niin kuin kyllä mä sanoin, että kyllä tämä niin pohjoismainen sähköverkkoyhteistyökin on, on ollut niin kuin maailman mittakaavassa ja Euroopan mittakaavassakin hyvää, Mut, mutta kaasussa, niin, niin esimerkiksi Baltian maiden kanssa ollaan tehty tosi hyvää yhteistyötä, ja sitten, sitten kun tämä vetykaasu otetaan siihen, niin tällä Itämeren alueella on sitä puhdasta sähköpotentiaalia niin valtava määrä, että siitä ei tule pulaa, ja nyt Mun mielestä Suomen ja, ja meidän ehkä kumppanivaltioiden kannattaa miettiä, että miten me saadaan se koko potentiaali niin kuin mahdollisimman nopeasti hyödytettyä, koska se tuo sitä niin win-win-tilanteita molemmille. Joo, ja mä oon täällä kanavalla usein kritisoinut tätä EUn koronatukupakettia, joka mutatoitu sitten tätä velkapaketiksi, joka mutatoitu sitten niin kuin Green Deal-paketiksi, niin tätä sitten taas niin positiivista ajateltuna, että vaikka se hyötysuhde on niin kuin yhtä karmea kuin siinä nallen niin elektrolyysianalyysissä tälle niin kuin rahalle, niin joka tapauksessa se kannattaa sieltä ottaa, mitä sieltä saadaan, eikö nämä niin ole juuri erinomaisia tätä EU-projektikohteita. Joo, varmasti kannattaa kyllä kaikki, kaikki se nyt tähän alkuun, varsinkin se, että, että tuota, vaikka pitkällä aikavälillä on varmasti kilpailukykyistä niin nyt tämä alku, alku, tämä on niin uusi juttu juttu. Tota niin, niin. Ja oma, oma näkemys oli tuossa e, e, ennen, ennen tätä koronaa, oli, oli ne kaikki markkinatrendit näytti, että tämä vetytalous tulee 20, 40, 20, 50 tasoilla. No, sitten tuli korona, tuli nämä mainitut, mitä sanoit, niin tuki, tukipaketit, sitten tuli tämä energiakriisi, niin kaikki nämä on niitä kiristänyt tavoitteita, lisännyt rahoitusta ja yhtäkkiä pam, se on sillä 20-30 tasoilla se 35 tasoilla se iso, iso kehitys ja Yllättäen meillä onkin Suomessa kiire tässä, mutta se on hyvin ymmärrettävää, että jos tämä tulee vähän niin kuin uutena ihmisille, ihmisille että tämä on niin kuin tosi iso, iso nopeus, nopeus ja muutos tapahtuu tässä ihan parisvuodessa. Mutta taas toisaalta me puhutaan niin vuosikymmenien matkassa, eli ihan hyvässä mallis olla. Niin ja sitten vähän tämmöinen niin kuin liikkuva lentokone pitää purkaa tai rakentaa tätä tyyppiä, että pitää sekä kysyntää että tarjontaa rakentaa, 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 tarjonta rakentaa samaan aikaan jotenkin. Joo, ja, ja, tiedät niin, kun, niin kun tuolta teollisuusalalta ja rahoitusalalta, että sitten kun lähdetään tämmöistä miljardiprojektia niin kun suunnittelemaan, niin ne kaikki, kaikki kulmat pitää niin kun ensiksi A suunnitella ja varmistaa, ja sitten päästä eri tahojen kanssa sopimuksia ja siihen sitten vielä rahat päälle, niin, niin ne on aika isoja ja pitkiä prosesseja, että tässä kyllä niin kun kestää varmasti niin kun aikaa, mutta, mutta, sitä, sitä polkua mä itse uskon, että, että kannattaa Suomen kyllä kävellä. Joo, mä, mä tuon uuden strategian, mä oon nyt... Kansin niin hallitushommia teen, niin, tätä, niin kun ollaan tässä luottamuksen piirissä, niin <coughs> kerros nyt sitten jotain. Se on aina hyvä asia, kun toimari kertoo hallituksen strategian itsenäisesti julkisesti, niin, mutta jotain sä varmaan voit siitä puhua. No joo, se on kyllä, kyllä <coughs> jatkaa tätä, mitä käskyt on tähänkin mennessä. Että kyllä, no. me, kyllä me uskotaan siihen, että, että niin kuin suomalaisen teollisuuden ja näiden uusien arvoketjujen mobilisointi sekä siinä vetytaloudessa, että myöskin siinä niin kuin metaanitaloudessa, että meillä on tullut nyt tämän, tämän kriisin ja kehityksen seurauksena, meillä on useita kymmeniä niin kuin kotimaisen biokaasun ja synteettisen metaanin projekteja tässä ihan nykyisen kaasuverkon, että kyllä tämä niin kuin luo niitä kotimaisen energian ja, ja työpaikan mahdollisuuksia, ja niin tätä me aiotaan, aiotaan sitten asiakastarpeiden ja, ja niin kuin näin niin kiihdyttää ja siitä sitten vähän lisää, kun se myöhä. Joo, onko muuten siis tota, hyvä hallitus on mielestäni tota sulla tällä hetkellä? Tota nämä niin, on aina hyviä toimarin kommentoida, kommentoida mutta tota, sanoa, että on ollut, ollut, tyytyväinen, että meillä on niin hyvä, hyvä tekemisen meininki ihan, ihan koko, koko organisaatiossa ja totta kai osakeyhtiössä ja omistaja, niin niin kuuluu tähän kokonaisuuteen, että on, on tykännyt. Joo, joo, se on vaikea olla, lähettää kovin kriittisiä terveisiä, joo, joo, mikä valiskaan, mutta joo, joo se on tärkeää, Tärkeää puhua näissä strategian hommissa. Eikö se biokaasu ole sitten niin kuin kuitenkin periaatteessa metaania myös? Joo, se on, se on metaania, eli, eli sitä saadaan bio, biomassoja mädättämällä ja, ja jos sanotaan, että siitä 100 yksikköä, kun biomassaa laitetaan reaktoriin, niin semmoinen 5-10 yksikköä siitä tulee sitä kaasua ja loppuun sitten sitä mädätettä, jota voidaan käyttää myös lannoitteena se ei, se ei niin kuin isoa kuvaa niin kuin maailman mittakaavassa ratkaise, mutta se voi olla sillä paikallisella tasolla niin aika, aika, hyvä, että pystytään niitä paikallisia resursseja käyttämään sitä paikallisen polttoainetarpeisiin. Ja, ja, tota niin, ja myöskin sitten ehkä vaikka, vaikka, joku tehtaassa, jos haluaa, niin kuin, ei voi käyttää kuin sitä metaania, niin, niin sitten voi, voi, sen niin päästökomponentin vaikka kotimaisella biopohjaisella korvata sen biokaasun kautta. Että paikallisissa tarpeissa voi olla, tosi tosikin hyvä ratkaisu. Joo, mä muistan muutama vuosi sitten toi semmoinen finanssitalo, kun Taaleri rakensi niitä biokaasuyksiköitä ja se oli ihan niin kuin iso ja näytti mielenkiintoiselta, että mutta siis se, sekin sitten niin rakennettiin, että tietyllä on niin pohjapalikka nyt tiettyyn sen tarpeeseen siihen, että tämä on tämmöistä palapelin rakentamista. Että aika yllättävistä monista lähteistä tulee ja sitten tota ne loppukäytöt vielä vähän niin kuin muovautuu, mutta niitäkin on jo kymmeniä. Joo ja, joo, ja Tuo on niin hyvä esimerkki niin just kotimaisesta niin siihen tarpeeseen, että et, me aloitettiin tästä niin turvallisuusgeopoliittisesta kulmasta ja, ja me tässä just viime aikoina itse pohtinut sitä paljon, että jos tämä koko, koko vaikka tämä ilmastoteema otettaisiin täysin pois tästä yhtälöstä, niin, niin, niin kyllä se niin kuin nämä strategiset riippuvuudet esimerkiksi, jos me jatkettaisiin fossiilisten polttoaineiden käyttöä niin kuin lisääntyvissä määrin, niin, niin, onko ne sellaisia riippuvuuksia sitten, mitä halutaan, halutaan jatkaa sitten, että ehkä myöskin tämä niin kuin puhdas siirtymä tästä, tästä niin kuin kotimaisten raaka-aineiden teknologian kautta, niin, niin, se tuottaa sitten myös siihen tähän niin kuin kulmaan ihan uusia positiivisia niin kuin mahdollisuuksia. Niin, eikä se ole pelkästään Venäjää, vaan se on sitten niin kuin lähi ja ylimaita ja muita, että siinä mielessä että Siinä on niin kuin, ne, ei näkään nyt niin maailman stabiilimpia valtioita enää ole, niin kuin tässä näkee läheisessä nyt. Joo, ja tämä Itämeren alue, meillä on nyt niin kuin uusia, uusia niin kuin yhteistyökuvia, että tuon Naton ja muiden myötä, niin tässä Itämeren alueella, kun tätä uusiutuvaa ja puhdasta sähköä niin on, on niin, kuin niin valtavasti täällä, ja varsinkin Suomi on siinä hyvässä asemassa, niin me voidaan ihan, ihan niin kuin erilainen positio tässä porukalla rakentaa, mikä on mun mielestä kanssa ihan... Niin kuin Mukava, mukava tilanne, jos katsoo, että, että vähän, vähän epävarmuja oloja tässä on. Joo, yksi tuttu vähän provo semmoisella hauskalla visiolla, että tässä olla tätä, että että äh, äh, ympäristön lämpeneminen etenee siihen asti, että tätä, niin kuin Itämerestä tulee niin kuin uusi välimeri, että se <coughs> tavallaan se vanha välimeri on niin liian niin kuin, sekä poliittisesti, että sitten tota, siellä on vaan niin, kuin, niin pirun kuumaa, että tota, se on tämmöinen leppoisa, <coughs> turvallinen uusi pohjois <laughs> välimeri toki niin kuin talvella olisi yhä kylmä ja pimeä, että siitä me ei päästä ikinä eroon, mutta on tässä niin semmoinen positiivinen visio mahdollisuus, että, tota, että nyt, on, nyt, saadaan, en mikään lintu koto, mutta pohjoismainen tuota, niin kuin, tota, menestynyt aluetalous pystyy tässä. Joo, kyllä se niin kuin, vaikka valitettava tulevaisuuden kuva, kuva niin epävarmuuksia maailmassa on, niin kyllä mä itse uskon niin kuin Suomen ja Pohjoismaiden niin tämän Itämeren alueen niin kuin, mahdollisuuksia olla, olla niin kuin kohtuu, kohtuu niin kuin hyvä ja hyvinvoiva tulevaisuuden eli ympäristö. Ja, ja niin kerrankin Suomella on tästä, tässä niin kuin, tässä puhtaassa siirtymässä ja, ja vetytaloudellisena osana, niin kerrankin meillä on niitä, meillä on sitä niin kuin resurssia enemmän kuin me itse tarvitaan huomattavasti. Ja ne sektorit, tämä raskas teollisuus, niin ne on niitä, missä me ollaan hyviä. Ja sitten ne teknologiat, niin kuin tämähän on sähkö, Suomi on sähköteknologioiden niin suurvalta, kaikki nämä, niin kerrankin meillä on vähän niin kuin hyvät pelimerkit, että, että vähän, vähän, niin kuin, tyypillisesti nämä löytyy kaikesta muualta Norjasta ja muualta, mutta kerrankin meillä tässä on näitä. näitä. Se, mitä ei ole tullut ilmi, niin, niin kun, kun, se, mistä se vetytalous on? Eli sä vedestä sähköllä elektrolyyserin avulla erotat sen hapen ja vetyatomit siitä pois ja se, mikä siinä tulee, niin on, on, sit syntyy lämpöä aika paljon tässä prosessissa. No, mitä Suomella on? No meillä on kova lämmitystarve, mutta meillä on ne kaukolämpöverkot, mihin me voidaan osa siitä lämpöstä hyödyntää, niin sekin on se, että me korvataan sitten ostopolttoaineita, osa niistä on jopa fossiilisia, sillä, että tota, niin, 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 saadaan sitä hukkalämmöllä sitten niin taas kilpailukyky paranna ja vetytalouden edellytykset taas, taas suhteessa kilpailijamaihin on, on paremmat. Et, et mun mielestä ihan hyvä, hyvä tilanne, mutta ottaa aika. Joo, siis toi on tota, aina nuorempana miehenä mulla terotettiin, kuinka ihana asia, kun meillä on tämä cogeneration, generation eli tuota, tavallaan sähköä ja lämpöä tehdään yhdessä, ja sitten tavallaan tuli oikein surkumieli, kun ne lähtivät eri teille, ja tehtiin sähköä ja lämpöä brutaalisti, niin tässä ne ehkä yhdistyy taas ihanasti. No tietyllä tavalla vähän eri, eri kukaan. Joo, toi on, toi hyvä. Ja kyllä, kyllä se on niin just tämä niin CHP, eli sähkön ja lämmön yhteistuotanto, niin, niin sehän oli, oli tota, ja on, on tietyissä tilanteissa niin erinomainen. Juuri näin, mutta, mutta, sitten tämä kun, kun sähkön, tuulivoiman ja aurinkovoiman kustannuskilpailukyky niin valtavasti, valtavasti parani, niin, niin, sitten se sähköosuuden siellä, siellä yhteistuotannossa, niin se, se vaan ö, heikentyi, ja, ja, ja ne, niin kun, ö, mutta sitäkin edelleen tullaan kyllä käyttämään tietyissä kohteissa ihan, ihan kyllä kannattavasti. Niin, ja sitten hän siellä on niin kaiken maailman höyryjä ja lämpöjä ja muita pitää pitää yllä, ja siellähän se sitten elää vielä toi ehdottomasti, koska siellä varsinkin sitten se on, tasasempi tasaisempi se sähkön ja, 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 höyryn tarpeen, eli kuoro, kuorma, eli varsinkin teollisuus ja HP on niin varsin, varsin hyvässä käytössä. Joo. No. Hieno homma, mulla oli tuossa toi korkean kavereiden niin tota, sisäpiiri jakso, mulla on siis tämmöinen sisäpiiri, jos jutellaan vaan niinku tilaajille, niin tota, se oli sähköautomiehet, mutta sulla tota, oli taida kaasuauto No mulla henkilökohtaisesti on, on kaasuauto, no, niin, on, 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 tota, niin, kotimaisella biokaasulla ajelen, ajelen mutta tota, niin voin, ja voin sanoa, että mulla oli tämä kaasuauto jo ennen kuin näihin, näihin töihin tulin, tai mä olin ostamassa sitä juuri, mä sain sen kyllä kun olin, olin tässä tässä, tuota, niin, niin, mutta se, mut se, lähti siitä, että asun tuossa kerrostalossa tässä Helsingin keskustassa ja meillä ei ole, ole tota, niin autopaikkoja eikä latureita ja sitten naapurin, naapurin kanssa lasten kanssa päivä, totala, leikkikentällä ruvettiin siinä pohtimaan, että mikä se olisi sellainen toimiva vaihtoehto ja, ja meidän tapauksessa sitten se kaasuauto, mä ostin, ostin tota, niin mustan auton niin hän osti punaisen auton, että niinä samoihin aikoihin, aikoihin ihan tästä niin kuin, meidän omista tarpeistamme, kun halusimme kilpailukykyisesti ja, ja sitten päästöjä vähentämällä sitten osallistua talkoisiin. Mä hyvin ymmärrän, että meidän naapuritaloyhtiössä, missä on autolla paikkoja ja latausta niin siinä se sähköauto oli. Että, et kyllä mä niin aina siihen tarpeeseen, niin mulla, mulla kävi ehkä tämmöinen tuuri tässä myöskin työpaikan valinnankin kanssa. Joo, mutta siis missä sä käyt sen kaasun siihen? No täällä on kaasutankkausasemia, on, on ihan, ihan hyvin varsinkin tuota niin, niin Etelä-Suomessa ja, ja Läntisessä Suomessa, niin ihan kyllä pärjään, pärjään hyvin. Että pohjoisessa ja ihan, ihan Itä Pohjois-Suomessa on pikkusia hankaluuksia, mutta kyllä mä aina tuolla kuussa kerran vuodessa vuorissa käyn sillä. Siinä on pieni pensatankki, miten sitten jos kaasua ei ole, niin pääsee vähän etenemään. Sata vuotta sitten tätä maailman niin futuristinen visio oli siis semmoinen steampunk-homma, että mennään <hysy> niin vetytaroilla eteenpäin. Ja sitten sieltäkin jotenkin niin kuin romahti, niin olisiko tässä niinku vähän niinku retroa, että tavallaan nyt palataan siihen tulevaisuuteen, joka me ansaitsimme, joka katkesi sillä vähän, vähän. tuota. No jo, tämän, monet on laskenut, mä olen päässyt siihen, että on niinku vetytalouden neljäs tuleminen. Ja, tota niin, niin, ja syy, miksi, miksi, se tähän mennessä on aina, aina, jäänyt, niin on ollut se, että, että muut ratkaisut on ollut halvempia siellä eli, eli fossiiliset polttoaineet siellä siellä missä sitä tarvitaan niitä vedyn ominaisuuksia kautta sitten se sähkö on ollut niin kallista sähköhän on niin kuin oikeastaan luksustuote ollut ollut maailmassa että maailmassaan käytetään öljyä ja maakaasua niin ja hiiltäkin niin kuin valtavasti enemmän kuin sähkö että sähkö on ollut itse asiassa pienessä roolissa aika monessa maassa maassa niin kuin energiapaletissa no nyt nämä niin kuin sää, ää, aurinkovoima ää, tuulivoima etenkin maalla ja sitten merellä niin on muodostunut niin kuin niin kilpailukykyiseksi, että meillä on mun mielestä niinku mahdollisuus edes yrittää olla hiilineutraali korvaamalla ne valtaosa niistä fossiilisista. Ja sieltä tulee tämä niinku ihan kaupallinen, teollinen logiikka siellä, että et miten, miten tässä päästään eteenpäin. Ja, ja nyt siihen mun mielestä on, niinku, on, on ne niinku talou, taloustoiminnalliset perusteet kautta sitten se tarve vähentää niitä päästöjä se päästöhinnottelu, niin täältä se tulee se. Niin vedäs nyt siis tätä, yleensä mä väistelin sitä ESG-kulmaa, kun se aina, aina tätä herättää tota, tylsistymyyttä. Tietysti osa mun kuulijoita, mutta kyllä ollaan päästy tänne niin loppuun, niin ne on, ne on lähtenyt ja varmaan kävelee, Niin vedäs vielä semmoinen niin ESG-räntti tähän, miksi tämä niin tavallaan vetitalous pelastaa tota, tota, ilmastonmuutokselta. No ainakin itse, itse uskon, että, niin kuin, että, että jos, jos, ilmastonmuutosta tai, tai luontokatoa estetään, niin ne, niin Pitkän aikavälin kustannukset moneltakin suunnalta on, on niin kuin tosi huonot vaihtoehdot. Iso osa maan osista ja alueista muuttuu sellaiseksi, missä, missä on tosi huono ää, tota, asua tehdä toimia. Mitä nähdään Etelä-Euroopassa, niin tosi, tosi paljon kuivuutta ja muuta. Eli... eli Tämän takia kannattaa sitten järkevästi mahdollisimman kilpailukykyisesti yrittää välttää nämä, nämä niin kuin kriisit tai sitten ne lisääntyneet kustannukset, mitä tästä tulee. Tämä on se, semmoinen niin kuin, niin kuin se logi logiikka sillä taustalla ja sitten vaan millä tavalla markkinaehtoisesti saadaan tämä homma parhaiten hoidettua, niin nyt tulee tämä, tämä sitten tämä puhdas siirtymä ja, ja eri teknologiat ja sitten aina siihen tarvekohtaan niin löytyy se hyvä ratkaisu, että tämä on se, aika lailla perusteollinen logiikka mulla on taustalla. Ja se hyvä puoli on sitten, että, että sitten nämä niin tota ESG, ESG-puolikin tulee siinä, siinä, kuntoon. Ja, ja sitä tarvitaan nyt ehkä sitten näitä sääntöjä ja hinnoitteluja ja muuta tässä ajamaan se muutos, mutta, mutta se niin kuin, ää, pitkällä aikavälillä, niin, niin tämä on niinku ihan, ihan mun mielestä toimii ihan kilpailukykyisesti tää uusi yhtälö. Joo, ehkä tästä hinnattelumallista vielä, että kun siellä nyt on sitten Muodostuu se markkina, niin voiko sieltä Fingridistä tai Noodpoolista tai jostain, niin kuin, onko se nyt kuitenkin niin kuin kompleksimpi markkina kuin sähkö, että varmaan ei, ei löydy niin kuin, yhtä maahinta klieraa. systeemiä. No jää nähtäväksi, mahdollisesti löytyy sitten, niin. että, että tuota, syntyy, niin kuin yleensä on, on tämmöistä, jos on hyödyke, niin kuin öljy tai sähkö tai mitä vilja tai, tai, mitä kaikkea treidataankaan tuolla kupari tai, tai näin, kun siinä on sitten likvidimarkkina, niin yleensä sinne syntyy niitä pörssejä sitten, missä saat, saat niitä ostettua ja myytyä, mutta sitten pystyt tekemään niitä suojauksiakin ja näitä. että et kyllä se, niin kun jos on tarpeeksi isoja likvidimarkkina, niin mä uskon, että siihen syntyy ja kannattaa yrittää synnyttää, koska taas, taas se auttaa sitten, sitten niin kun näissä niin kuin heiluntojen tasaamisessa. Joo, se oli itse asiassa mulle yllätys, että tämä Fingridin malli, että on yksi aluehinta Suomessa, niin se ei ole mikään niin kuin normi muualla maailmassa, että, että on niin kuin monta aluehintaa, joka voi sekin olla hyvä, että markkinatalouteen kuuluu siis sekin, että on eri hintoja. <hämmen> Joo, toi, toisaalta, mutta toisaalta toi on ihan, ihan hyvä, hyvä, strategia ehkä ollut tässä, että, että, että jos, jos, on, sulla on sitten pieni markkina ja sinne tulee tämmöinen vaikka supersuuri käyttäjä, vaikka uusi vihreän teraksen, tehdas, niin no se voi, voi saada sinä, sillä markkinalla hyvät hinnat sille, sille, sähkölle, mitä se käyttää, mutta, mutta sitten... Vai kaasulle? No se molempia, Hei. molempia voi vetyä tai, tai sähköä. Mutta sitten jos on pieni markkina, niin, niin, niin se yksi, yksi, tai ensimmäiset voi sitten muuttaa sen laidasta toiseen. Ensiksi kilpailukosta halvasta hinnasta tosi korkeaseen hintaan, kun se tuli, tuli sinne. Mutta kun on tarpeeksi isoja likvidimarkkina, niin, niin sitten tämmöiset yksittäiset tuotannon tai kysynnän lisäykset eivät, eivät, heiluta siitä, niin taas parantaa sitä ennustettavuutta ja, ja toimintaa. Joo, toi oli viittaus tähän, että jos tulee se raahen jackpotti, tota, niin, niin, sitten siellä on sekä sähkö että sitten tätä vety, vety, tulee. Sitten. Joo, ja mä uskon niin Pohjois-Euroopassa, varsinkin Suomessa, kun meillä on niin hyvä se sähköverkko, että, että näille, näille niin teollisille käyttäjille niin tulee sitä niin on-site siinä teollisella Tota niin, niin paikalla, missä he tekee sitä pääprosessia, niin sinne tulee kyllä niitä elektrolyysereitä, mutta sitten, sitten tota niin, niin, se, mikä meillä on, mä uskon, että meillä on Fingridin kanssa niin kuin maailmanluokan yhteistyötä, että meidän on tehtävä on sitten fiksut markkinat ja infrat suunnitella, että sitten se asiakas pystyy ostamaan tai myymään sähköä tai vetyä sitten, sitten tarpeen mukaan ja, ja tehdä sillä sitten vaikka, vaikka tota niin, niin rahakin, jos niikseen tulee, että tota et, et, mun mielestä siinä, siinä meillä on oikein hyvä mahdollisuus. Jes, mulla on ollut vieraana Olli Sipilä, käyskärin toimitusjohtaja. Mä ehdotan, että mennään tuonne sisäpiirin puolella ja tartutaan nyt tohon, missä mä aloitin, että me ollaan molemmat oltu tämmöisessä suomalais-ikonisku-pöyryssä. Tai niin kuin se oli osittain meidän aikana Jaakko Pöyry Oy, joka niin. ulkkarit ei ollenkaan tykännyt, kun siitä tuli Pöyry. Oyni. Jutellaan vaikka vähän pöyröiltä. Joo, ja se Electrovat ekonomi oli siinä jossain vaiheessa. Kyllä, ne monta brändiä siinä. Joo, mutta tulkaa tuonne sisäpiirin puolelle, niin jutellaan mm. vähän suomalaista äh, tätä konsulttitoiminnasta.